Hei, olen Nasima Razmiar. Hei, olen Ozan Yanar. Uuden elämän aloittaminen on aina vaikeaa. Vaikeampaa vielä, kun tukena eivät ole tutut ihmiset, sanat ja tavat. Haluamme näillä filmeillä antaa sinulle vasta Suomeen tullut eväitä ja neuvoja, joiden avulla voit päästä alkuun, löytää ystäviä, oppia tapoja, saada työpaikan. Meillä on myös viesti sinulle, Suomessa syntynyt ja kasvanut. Tule vastaan ja ota vastuuta tulijoiden sopeutumisesta. Älä pelkää, vaan muista inhimillisyys. Näiden filmien avulla saatat oivaltaa, mitkä asiat ovat tulokkaille vaikeita ja missä he tarvitsevat apua ja ymmärrystä. Myös sinä voit rakentaa parempaa Suomea tukemalla heidän kotoutumistaan. Hyvän käytöksen ja kunnioituksen pitää kuulua meille kaikille. Eri maissa meillä saattaa kuitenkin olla erilaisia tapoja ilmaista itseämme. Turhien väärinkäsitysten välttämiseksi on hyvä tuntea näitä erilaisuuksia ja opetella kohtaamaan toinen ihminen niiden yli. Siksi halusin kertoa teille minun tarinani. Olen syntynyt Afganistanissa. Tulimme perheeni kanssa turvapaikanhakijana Suomeen vuonna 1992. Afganistaniin oli syntynyt sota. Saimme Suomelta pakolaisstatuksen. Siitä eteenpäin olemme asuneet täällä. Olen käynyt kouluni täällä, opiskellut Suomessa ja aloittanut myös työurani Suomessa. Työurani onkin ollut melko laaja, niin huoltamotyöntekijänä kuin sitten tänä päivänä istun Suomen eduskunnassa kansanedustajana. Synnyin Istanbulissa ja kasvoin Istanbulin lisäksi Kyproksella ja Englannissa. Muutin Suomeen 14-vuotiaana. Kävin Suomessa yläastetta ja lukiota, jonka jälkeen opiskelin yliopistolla taloustiedettä. Lähdin työelämään aika nuorena. Tein tiskarin hommia, myin jäätelöä ja myin viihdeelektroniikkaa. Ja sitten siirryin talouden tutkimiseen. Minusta loppujen lopuksi tuli kansanedustaja 27-vuotiaana. Suomi kodiksi -filmeissä on tietoa erityisesti työelämästä, mutta siihen liittyen myös sosiaaliturvasta, koulutuksesta ja kulttuurista. Kerromme oikeuksistasi ja velvollisuuksistasi, jotka kuuluvat sinulle iästä, sukupuolesta, ihonväristä tai uskonnosta riippumatta. Me kerromme, mistä saa apua eteenpäin. Kerromme, ettei tarvitse yksin jaksaa. Käymme huolella läpi, miten Suomessa haetaan työpaikkaa. Koulutus ja kokemus tuovat sinulle kutsun haastatteluun. Mutta vuorovaikutustaidot auttavat sinua saamaan työpaikan ja pitämään sen. On asioita, joita haastattelussa ei saa kysyä ja joihin ei tarvitse vastata. On myös kysymyksiä, joihin kannattaa varautua vastaamaan. Suomessa kaikesta tehdään sopimus niin työsuhteestakin. Siitä käy ilmi, mitä sinun työhösi ja tehtäviisi kuuluu, mutta myös mitä velvollisuuksia työnantajalla on sinua kohtaan. Ja monista asioista määrää laki, joten liian huonot sopimukset ovat laittomia. Ongelmatilanteissa et myöskään jää yksin, sillä Suomessa työntekijän on mahdollisuus saada tukea ja apua asioidensa hoitamiseen. Esimerkiksi luottamushenkilöltä ja ammattiliitosta. Myös työttömyyden aikana ja työsuhteen päättyessä sinulle kuuluu etuuksia, tukea, joiden avulla selvitä työttömyyden yli ja saat apua uuden työpaikan hankkimisessa. Suomessa asuvana olet oikeutettu taloudelliseen ja muuhun tukeen myös, kun esimerkiksi opiskelet, sairastut, saat lapsen tai tulet eläkeikään. Suomi kodiksi -filmeissä käydään läpi yksityiskohtaisesti näitä ja muitakin Suomen työelämässä pärjäämisen avaimia. Vaikka säännöt ja ohjeet voivat tuntua viidakolta, jo 10 000 maahanmuuttajat ovat Suomessa kotona. He käyvät töissä ja kouluissa, jakavat arkensa ja harrastuksensa kantasuomalaisten kanssa. Tullaan toisiamme vastaan. Ja muutetaan Suomi kodiksi meille kaikille. أني عندي شهادة الإحصاء والمعلوماتية وأيضا عندي شهادة الآي تي أريد أكمل مجال الآي تي من في تربم لولاتك إخوان
اشتغلت بمجال الإلكترونيات والاتصالات اللي هو مجال تخصصي. بالنسبة لفنلندا أنا عندي مهمتين هنا أحاول. من ولادك يخوم زجاج لكاري سربازي جوتياريش بن. هر خدمتك بتوانم يا ربي كم عمل؟ أنا خريج متوسط عشان شغل عسكري. أبدا أشتغل حارس أمن. إعدادية. تجارة قطاع غيار المعدات الثقيلة. أكمل دراسة هندسة المدنية. تشتغل مصمم كتب وإعلانات ومجلات. أنا أعمل مصور صحفي وأطور عن أطور عملي في التصوير. عملت مصمم جرافيكي ومراسل وكالة رياضية سويسرية.